niin, elikkä heipä hei kaikille. Täällä GF-fan ja päädyin nyt pelaamaan. Päädyin nyt pelaamaan tätä Dotaa. Ja täällä on a fine idea. Tämmönen 30 seconds to battle. Melkoinen. To battle. En mä tiiä. Siis hirveä kasa niinku meidän tilaajia sun muita täällä on. Täällä on kaiken näköisiä meidän kavereita. Ainakin niin mä luulen. Tai jotain. Fury! Apua! Minä kuolen. The battle begins. Tarkemmin ajattelen, enpä se mä menekään sinne. Put me, I'm under, I will not forget this. First blood. No niin, sehän meni blood. Hyvin. From a deep cut, I have a lost heart. The red sap flows. No niin, kymmenessä sekunnissa tuli ensimmäinen. Of course. Tuota noin. Minähän en siis yhtään nyt tiedä, että on it. Kuinka kovalla mun äänet on niin, että toivon, että ei liian kovalla. Täällä tosiaan tämä mikrot ja snakeit ja keitä nyt onkaan riehuvat omiaan ja näköjään tuhoavat kaikki meidän puolen. Mikäs tyyppi tämä on? Elder. I bring my blade. Aha. Paid in full. Mitä nyt tapahtuu? Mehän ollaan nyt sitten tosiaan Mikron kanssa todettu, että me otetaan tämä. You die. Otetaan tämä keskipaikka meille. Already moving. Ei kun siis ei keskipaikka, kun alapaikka. Me vaan riehutaan täällä ja nuo muut saa sitten olla missä haluavat. Mitäs tällä on? Onward. Jos mä pistän vaikka tällaisen. Mitä nyt? I was the last of my kind. Ah, fresh fertilizer. Noni. You saw right through. One battle is hardly the war. Onneksi mä olen tässä pelissä hyvä. Katsotaas mitä täällä tapahtuu. Siellä menee joku luikertelee. Siellä joku your middle tower is under attack. Siellä ja minä juoksen siinä ja mikro riehuu täällä jotain. Minä en tiedä mitä täällä tapahtuu. I fight. As you wish. Voisin vaikka tehdä mikrolle tällaisen. Tällaisen. So you say. Joo, totta kai mä muistan ostaa. Look me in the eye. Heti kun mulla siis on. You are mine. Oh my god, mä kuolen. You see. Taas. The mask. Down, but not defeated. Nyt mä voisin tosiaan. Mikäs tämä on? Terveyden palautuminen. Ei minulla mitään tällaista ole. Minä ostan vaikka nämä bootsit. Already moving. Mitäs täällä tapahtuu? Oho, siis täällähän tapahtuu kauheita ihan selvästi. Ihan selvästi tapahtuu kauheita. Voi, ehkä tämä ei olekaan hyvä. Ja nyt minä juoksen. Mutta Mikro jää urhoollisesti taistelemaan. At last. My power increases. Taisi saada sen hengiltä. On it. Toivotaan niin.
No se on tommonen kytky, onko tämä nyt reilu? Ai, ei taas minua. No taas minut. Snake on liekeissä, koska se on tappanut minut niin monta kertaa. Yet again. Katsotaan, mitä täällä tapahtuu. Täällä vaan ollaan. Tää pitää tätä aika hyvin, tätä keskilinjaa ja... Täällä... Mikrollakaan ei ole mitään ongelmia. Se on jo tasolla 5 ja tää on tasolla 5 ja minä olen tasolla 3. Siellä joku hyökkää pinäköjään. Eikä täällä näytä paljon paremmalta, missä se minun tyyppi on. Tuolla puskassa tekee jotain. It's an honor. Katsotaas ja... Edetäs pyöritykset tähän tähän kohtaan. Sitten juostaan. Mikä minussa on? Miksi minä miksi otan osumaa? Ei! Ei! Mursu, nyt! The fruits of discipline. Ah. Your top tower is under attack. Joo, joo. ei enää mitään hätää. A fine idea. Ja nyt mä taas pelaan tällaisella tyypillä, jolla mä en ole ikinä ennen pelannut, joten sen takia tää saattaa olla vähän tämmöstä tää pelaaminen. Jos mä pistän vaikka tohon tän. No! Mitä? You, my friend, got owned. Sieltä vaan voi tulla tommonen. Ja siis toi on yksi niistä, tää on just yksi niistä tyypeistä, jota mä inhoon tässä pelissä yli kaiken, kun ne on niin OP. A minor setback. Ne on vaan jotain niin OP. Täällä tappelu jatkuu. Kaksi vihollista vastaan yksi. Erittäin reilua, jos minulta kysytään. Ja täällä vaan päivitetään tätä tyyppeä näiden pikkuhyypiöiden kanssa. Ja minä olen tuolla. Oi, oi, oi. I bring my blade. Death dealer. Seems fair. Yo. As you wish. Your middle tower is under. Mitäs nyt tapahtuu? Attack. Strength is up. Ai. Tässä tuli sellainen jokin bugi tapahtui. Your middle tower is under attack. Very well. En tiedä minkä takia tapahtui, mutta jotain tapahtui. Oh my god, sieltä tulee lumipallo. Et sä voi lyödä mua, kun mä olen tekemässä jotain tommosta. Ihme italialainen jääkarhu. Tulet vaan tolle ja sanot mulle, että pöö. En tykkää. Juggernaut returns. Tämä menemään tonne salakauppaan. Täällä tilanne on tällainen, että tää on level 6:lla ja... Täällä ollaan levelillä 8 jo ja täällä levelillä 6. Ja huomioidaan totta kai, että on 3-4, joten tämä tulee minä uskon, että tämä ei tule päättymään kovin hyvin. Ostetaanpa. Aika tommonen mä varmaan tulen tarvittamaan sitä enemmän. As you wish. Sieltä tulen. Ja sieltä tulee suuria mahtavageja fan. I fight. Oh god. I'm under attack. Ja nyt ei taas näytä kyllä yhtään hyvältä. Mitä se heittää muhu? En tiedä. Swiftly now. En voi osua. Your bottom tower is under attack. Oh boy. Ihme lumiukko.
Ei siis lumiukko, kun mursu. Ei kun mikä jää. Mikä tuo on? Back from the brink. Jääkarhu mursu mammutti. Your bottom tower is under attack. Tää on jo tasolla kahden. Ja missä olen minä? Juoksen nyt vähän nopeemmin, äijä. Attack. Noni. Just kun partit alkaa, niin minä myöhästyn. Juggernaut! I'll take that as tribute. Yes. Älä please tapaa mua, Jouko. Niin tämä just sanoi. Ei, nää tyypit tulee tielle. Mä taidan pistää tähän vaan tällaisen, niin mä saan vähän HP:ta takaisin siitä. Your middle tower is under attack. Double damage. So you say? Noin, toi oli tommonen mukava pieni healing-retki. Katotaas mitä muut tekee. Sieltä tulee tollanen. Ford. Ja minä jatkan matkaani eteenpäin kohti Endless hyökkäyttä. Tuota vastaan kun hoitelen tämän. Ja sieltä tulee minua kohti juuri. Juostaa näkkiä karkuun. Aukka. Mitäs toi mursu nyt teki tässä? Michael. Mitä täällä tapahtuu? Missä minä olen? My face. My fate. Ja taas tuo mursu. The life sap slows and stops. So puny compared to a titan. Tää on niinku taas tosi reilu ottelu, että minä niinku hoidin. Sex run empty. There are none. Minä vaan heikennän noita ihmisiä ja sitten ne tulee sieltä, että joo. Already moving. Niin. Your middle tower is under attack. Minä vaan hoitelen kaikki ja sitten nuo saa ne tapot. On taas reilua. Killing spree. Your middle tower is under attack. Ei se haittaa. Stand and face me. No niin, nyt mun pitäis viimein saada se muutos leveli noin tosta. Omni Slash vois olla ihan mukava. Ostetaan It's an honor. As you wish. Mä veikkaan, että... Joo. Mitäs nyt tapahtuu? Attack! Run out! Extinction. I do my work. Näinhän tässä taas kävi. Joo, pam. Mitäs täällä tapahtuu? Tämä vaan myrkyttää näitä vihollisia, ei sille sentään. Jaha, Janski taas. Ei Janski, kun... Mistä minä puhun? Here again. Tämä yksi taisi kuolla. I bring my blade. Your middle tower has been denied. Mitäs tämä epääminen nyt sitten tarkoittaa? Että joku saa kertoa sen mulle kommenteissa. Joku saa kertoa, että mitä se tarkoittaa. Ja nyt täältä juoksee mikro. Agreed. Sitten kertokaa siellä kommenteissa kanssa sitten se, että... As you wish. Pitääkö... tai että... Kutsunko minä teitä tällainen teidän Steam-nimellä? Vai kutsunko minä teitä... YouTubella? Senkin voi sitten kertoa. Ja sieltä tulee tollanen, ja sieltä tulee jotain lentäviä, ja sitten se on kamut minun osaltani. Ihme lentävä herhiläinen taas. Lähellä ollaan tasoa 7, että hei. Back from the brink of extinction. Mun pitäis tätä ihme isku voi saada lisää. Your bottom tower is under attack. Näitä auttamaan. Very well. Ei musta varmaan mitään apua ole, mutta voin mä silti yrittää.
Your middle tower is under attack. Etkä juokse. With practice comes strength. Your middle tower is under attack. Se vaikka tuo. A fine idea. Already moving. Tarvitsen tätä iskuvoimaa tai mitä onkaan lisää. As you wish. No ei se haittaa. Täällä juoksee tämä tyyppi ja täällä tämä mursumaa teurastaa. What coward runs? You die. Noin, nyt mä lähden käymään salakaupalla ja katsotaan mitä nää tekee. Au! Mitä? Mitä? Mitä tapahtuu? Oh my god, siellä on populaa noin. Just... Noo! Ei vaan saa ostaa rauhassa. Tämä ei tule päättämään hyvin. Mutta missä? Ai, kaikki on kuolleet. Your bottom tower is under attack. Swiftly now. Jotenkin musta tuntuu, että tää ei tuu taas päättymään oikein hyvin meidän osalta. Katsotaas mitä Janski tekee. Täällä alkaa suuri ja mahtava taistelu. Kaput! Osumaa tehdään joka puolella. Launch a punch. Shattered on. Ja taashan tässä kävi näin. Of course. Varovaisesti juosta, jos vaikka päästäis noista ohi, että silleen, että ne ei huomaa meitä. Fort. Ja mennään Radiant structures are fortified. Ei voi tuhota meidän. Your death approaches. No niin. Juoksis nyt nopeampaa. You are mine. Tämä minä tuhoan nyt. Mene lähe! You cannot hide. Ja sieltä tulee taas palkon punnissa kohdistuksen. Noni. Mahtava mursulyönti. Jaaha. Minä kyllä haluaisin mennä tänne ylös, koska siellä ei näytä näitä vihollisia olevan, mutta kiellettiin niin, että... Down, but not defeated. En kai mä mene sitten sinne. So you say. Your bottom tower is under attack. Jos minä menen kuitenkin vaikka tänne, käyttäisin tätä nyt. Dire's structures are fortified. Katsotaan, your bottom tower is under attack. Your bottom tower no, has fallen. No niin, hyppäis nyt. Wow. Ja näin tässä taas käy. Death comes to all. Your bottom tower is under attack. En tiedä edes, että tekikö se mitään tuota. Ja taas on kaikki kuolleena. Sillä kivasti. No. On yllättävän hankalaa keksiä niinku yksin puhuttavaa. A minor setback. Your bottom tower is under attack. Aha. Ei tullu lakia. Yeah. Mä katsoin, että olisi tullut, mutta ei näköjään. Hyvä, jos pääsin vaikka nämä henkilöt. Ihme on tapahtunut, mä sain jonkun henkilön.
Ai, taas minuun osui joku papana. Otetaan tästä HP:ta, niin tuntuu taas hyvältä. Opa. Tosiaan seuraavan kerran kun pelataan, niin mä yritän saada jonkun toisenkin tähän mukaan sitten, niin ei tarvitse yksin lörpötellä. You die. Look me in the eye. My venom. Mitä nämä on? Saanko minä tuhottua ne? Miksi ne saa HP:ta lisää, kun minä lyön niitä? Mitä sieltä tapahtuu? Mitä täällä tapahtuu? Nyt joku heti kertoo. Joku välittömästi kertoo minulle, että... Mitä täällä tapahtuu? That did not go well. Oh, nää on kaikki jo tasolla 300 ja me ollaan tasolla 9, 8 ja... No niin. Mikrolla menee yllättävän hyvin. Mitäs täällä on? Your bottom tower is under attack. One battle is hardly the war. Jos mä vaikka tänne menisin. Luultavasti se ei ole hyvä idea, mutta en ole kovin viisas. Your bottom tower is under attack. Attack. Come through. Pyöritys. Seems fair. You cannot hide. Action punch. Voinko minä näitä lyödä tai hakata? On it. I was the best of mitä my kind. Tapahtui taas? Double kill. Taas nähtiin tässä, että minä tulen syömään tuota tyyppejä ja mitä, kuinka siinä sitten käykään. Joku tulee. Mitä täällä tapahtuu? Tämä torni on puoliksi tuhoutunut. No. Päästäpä vain tuonne. Mutta näköjään, mutta sanottiin, että ei saa mennä, niin minä en mene sinne. One battle is hardly the war. Your top tower is under attack. Run if you can. Your top tower is under attack. You are mine. You are mine. Terveisin tämä minulle. Your top tower is under attack. Juggernaut! I grow. Last. Tää on hyvin omituinen tää mun tyyppi, kun aina kun mä sanon, että tee jotain, niin vaan joo. Stand and face me. Not yet. No! You can run. Sovitaanko muuten seuraavalla kerralla, kun pelataan, että kukaan ei ota Rickiä tai sitä Bounty Hunteria? Koska ne on äärimmäisen tyhmiä tyyppejä. Killing spree. No. Aha, nää vaan on ostanut tämmösiä. 114 tekee vahinkoa yhdellä lyönnillä, joopa. As you wish. Se niinku liiskaa nää meidän tyypit yhdellä lyönnillä. Nyt se meni näkymättömäksi ja siinä se on. Attack. What's this? Ja näinhän siinä taas kävi. No, katsotaan mitä nämä muut tekee. Tää tulee täältä ja tää on täällä vähän pulassa. Vai onko se nyt niin pulassa? Ahaa, sitten tulee tämä lagi. Oh god, se ei mene pois.
Jaappa, elikkä ilmeisesti näyttää siltä, että minä jatkan tätä nauhoitusta ihan hetken kuluttua.